Aiheena meillä on paasto. Raamatussa sanotaan Matteuksen evankelimissa luvussa 6 ja jakeessa 16 tällä tavalla. Ja kun paastoatte, älkää olko synkän näköisiä niin kuin ulkokullatut, sillä he tekevät kasvonsa surkeiksi, että ihmiset näkisivät heidän paastoavan. Totisesti minä sanon teille, he ovat saaneet palkkansa, vaan kun sinä paastoat, niin voitele pääsi ja pese kasvosi ettei paastoamista sinä näkisi ihmiset, vaan sinun isäsi, joka on salassa, ja sinun isäsi, joka salassa näkee, maksaa sinulle. Jeesus kertoo meille tässä ihan ensimmäisenä, että kuinka ihmisten ei tulisi paastota. Paastomotiivi ei saa olla se, että me näytetään ihmisille, että me ollaan vähän hengellisempiä kuin ehkä toiset ihmiset, vaan Jeesus haluaa painottaa sitä, että kun me paastotaan, niin meidän paasto olisi sellaista sorttia, että se on salassa ihmisten katseilta. Ja se on ensisijaisesti minun ja sinun ja Jumalan välinen asia. Mulla on tähän alkuun tämmöisiä muutamia hyviä syitä paastota. Sanotaan, että ihan hyvä syy on paastota silloin, kun meillä on ongelmia tämän vanha Aatun tai Eevan kanssa. Silloin kun syntikin pyrkii voimakkaasti meitä hallitsemaan ja voi olla semmoinen ajanjakso, että lihalliset himot on oikein voimakkaasti vallallaan, niin silloin on ihan hyvä syy myös paastota. Toinen asia, milloin on hyvä syy paastota on esimerkiksi silloin, kun ihminen kaipaa lähemmäs Jumalaa. Raamatussa Matteuksen evankeliumissa Jeesus sanoi, että eivät hän häävieraat voi surra niin kauan kuin ylkä on heidän kanssaan mutta päivät tulevat, jolloin ylkä otetaan heiltä pois ja silloin he paastoavat. Joskus meidän elämässä tulee semmoinen ajanjakso, että tuntuu, että Jumala on jotenkin kaukana ja tuntuu, että taivaskin on vähän vaskea, niin silloin on joskus ihan hyvä ottaa päivä tai puolipäivää tai pari päivää paastoa ja keskittyä Herra etsimiseen. No, hyviä syitä paastoa esimerkiksi silloin, kun meillä on lähellä sidottuneita ja, sidottuja ja rääkkääntyneitä ihmisiä. Voi olla joitakin ihmisiä, jotka ovat voimakkaasti synnin sitomia, niin siihen tarvitaan myös tämmöistä hengellistä sodankäynnin asetta kuin paastoa. Hyvä syy on myös paastota, jos me halutaan nähdä, että ihmisiä tulee uskoa esimerkiksi kotikaupungissa tai sukujen keskellä tai koko Suomen maassa, niin siinäkin on hyvä syy paastolle. No sitten myös hyviä syitä on paastolle silloin, kun me tunnetaan selkeästi, että jokin asia on ikään kuin esteenä rukousvastaukselle. Mulla on omassa elämässä monta kertaa ollut semmoinen tietoisuus asiasta, että nyt esimerkiksi Jumala haluaa johdattaa tiettyyn suuntaan, mutta on ollut joku asia, jota ei ole ehkä itse pystynyt sanottaa, mutta on kokenut sydämessä, että on aika jäädä paastoon, paastoamaan ja rukoilemaan ja etsimään Jumalaa. Usein sitten kun paastossa on ollut, niin tavalla tai toisella Jumalaa hoitanut sillä tavalla, että se este on tieltä tullut poistetuksi. Danielin kirjan luvussa 10 jakeessa 12-13 Danielille sanotaan tällä tavalla. Älä pelkää, Daniel, sillä ensimmäisestä päivästä asti kun sinä taivutit sydämesi ymmärrykseen ja nöyryyteen Jumalasi edessä, ovat sinun sanasi tulleet kuuluiksi ja sinun sanojesi tähden minä olen tullut. Persian valtakunnan enkeliruhtina seisoi vastustamassa minua 21 päivää, mutta katso Miikka, eli yksi ensimmäisestä enkeliruhtinaista tuli minun avukseni, sillä minä olin jäänyt yksin sinne Persian kuningasten tykö. Danielillakin rukousvastausviipyminen oli sidottu määrällä tavalla myös paasto, ja sen paaston seurauksena hän sai sitten rukousvastauksen siihen asiaan. Ja kun me etsimme Jumalaa koko sydämisesti rukouksessa ja paastossa, hän voi tehdä myöskin silloin yleensä sellaisia asioita, jotka ei olisi mahdollista tavanomaisen rukouksen avulla. Ja paastossa on myöskin hyvä muistaa se, että me ei voida pakottaa tekemään Jumalaa mitään asioita, vaan paasto on paremminkin semmoinen keino päästä perille ja oppia ymmärtämään yhä voimallisemmin Jumalan suunnitelmia niin omassa kuin seurakuntammekin elämässä. Ja paasto ja rukous on tämmöisiä hengellisen sodankäynnin työvälineitä. Ja jos me rukoillaan ja paastotaan, niin me saadaan luottaa, että silloin paastoamisessakin Jumala sotii meidän asioiden puolesta ja hän vie asioita kohti voittoa. No mitä paasto on? Paastosta voidaan sanoa, että paasto on vapaaehtoista pidättäytymistä ruuasta ja joskus myös juomasta tietyn ajanjaksoksi. Paasto on kieltäytymistä myös niistä asioista, jotka vie meidän aikaa ja huomiota pois Herrasta. Raamatussa me esimerkiksi löydetään tilanteita, että joku paastos yön, että hän ei nukkunut ollenkaan yöllä ja hän keskittyy siinä yöllä paastotessa Jumalan kohtaamiseen. No, paasto on myös joskus sitä, että me vetäydytään pois ihmisten läheisyydestä. Esimerkiksi lähdetään vaikka jonnekin mökille rukoilemaan ja etsimään Jumalaa ja siihen voidaan myös sitten sisällyttää se, että me kieltäydytään syömästä siellä ja se lisää sitä paastoa myöskin. Ja paasto ei kuitenkaan ole pelkästään pidättäytymistä ruuasta, vaan se on ennen kaikkea keskittymistä Herraan, Hänen pyhyyteensä, Hänen valtakuntaansa ja Hänen tahtonsa etsimiseen. Usein meidän sisäinen maailma tänne kaiken informaation keskellä on niin, Täytetty kaikilla muilla asioilla, että kun me koetaan hiljentyä sisäisen maailman puolesta, niin tuntuu, että kun me hiljennymme, niin sisäinen maailma alkaa elämään sellaista omaa elämää, ja me ei saada millään tavalla keskitettyä ajatuksia ja rukouksia Jumalan kohtaamiseen. Ja ainakin itse olen huomannut sen, että kun tämä paasto kurittaa sitä luonnollista ihmistä, kun me esimerkiksi syödään ruokaa, niin tämä ulkoinen ja luonnollinen ihminen vaimenee ja sillä tavalla samalla meidän sisäinen maailma pikkuhiljaa rauhoittuu ja me päästään kohtaamaan Jumalaa. On sanottu, että kun ihminen paastoa, niin silloin henki pääsee virittäytymään paremmin Jumalan kohtaamiseen. Paavali kirjoittaa ensimmäisessä korinttolaiskirjeessä luvussa 9 ja jakeessa 27 tällä tavalla. Minä kuritan ruumistani ruumiistani ja masenan sitä, etten minä, joka muille saarnaan, itse joutuisi ehkä hyljettäväksi. Paavali näki omassa palvelustyössä äärettömän tärkeäksi, että hän kuritti ruumista ja masenti sitä ja hän käytti siinä, ja siinä työvälineenä myöskin tätä paastoa. Aapeli Saarisalo sanoo Raamatun sanakirjassa, että sen mukaan paasto on kieltäytymistä ruuasta ja juomasta, se osoittaa nöyrtymistä Jumalan edessä. Sen mukaisesti paaston tarkoituksena on lannistaa sekä liha että sielu, jotta Jumalan henki saisi paremmin hallintavaltaa uskovaa elämässä. Paastossa ihminen on paljon herkempi hengen maailmalle ja sen tähden, että luonnollinen ihminen ja liha vaimenee ja hengellinen vahvistuu. Sen takia Raamattu sanoo, että meidän pitäisi antaa pyhän hengen hallita meidän elämää eikä suinkaan vaeltaa lihan vallassa ja voimassa. Ja toki pitää muistaa, että kun me puhutaan paastossa, niin monissa eri uskonnoissa, esimerkiksi islamilaisuudessa, hindulaisuudessa, sielläkin on hyvin arkista, että siellä paastotaan. Ja hekin vahvistuu henkisesti sen paaston kautta ja sen tähden, kun me halutaan voittaa esimerkiksi näiden uskontojen edustajia Jeesukselle, niin meiltäkin myös joskus Jumala odottaa sitä, että me paastotaan ja saadaan sillä tavalla hengenhallintaa ja hengen voimaa elämää, että me saadaan kerrottua näille ihmisille Jeesuksesta ja nämä ihmiset tulee uskoon. Andreu Murray on sanonut, että rukous on se käsi, jolla tartumme näkymättömään paasto on käsi, jolla irrotamme sidonnaisuutemme näkyvään. Paastosta voidaan myös sanoa, että se on yksi Jumalan palvelemisen muoto. Sillä Raamattu kertoo Luukas 2.36 tällä tavalla. Ja oli naisprofeetta Hanna, Fanueli tytär Asserin sukukuntaa. Hän oli jo tullut iälliseksi mentyä naimisiin, ne, neitsyönä naimisiin, hän oli elänyt miehensä kanssa seitsemän vuotta ja oli nyt leski 84 vuoden ikäinen. Hän ei poistunut pyhäköstä, vaan palveli siellä Jumalaa paastoilla ja rukouksilla yötä päivää. Paastosta sanotaan, että paastoa vastaava hebreankielinen sana kuvaa sitä sielun nöyräksi alistamista pyhän Jumalan alaisuuteen. Paastosta voidaan myös sanoa, että se on keino antautua Jumalalle. Ihminen, kun alkaa paastoma, paastoamaan, niin hän sillä viestittää, että Herra, mä ihan oikeasti koko sydämestä mä tarvitsen nyt sua tässä tilanteessa. Paasto on myös yksi nöyrtymisen ulkoinen merkki. Paasto on myös sitä, että ihminen voi päästä kiinni rukousvastauksiin, jotka paaston kautta on ainoastaan saatavilla. Paasto on myös lihan kurittamista. Voidaan sanoa, että vahva tulee heikoksi ja heikko tulee vahvaksi. Paasto on vapaaehtoista kieltäytymistä ruuasta ja myös joskus juomasta. Se on harjoittamista itsehillintään ja kieltäytymiseen. Sekä sitä, että se on osoitus siitä, että otamme Jumalan ja Hänen sanansa todesta. Tänä päivänä, jos me mietitään kristillistä seurakuntatyötä vaikkapa Suomessa, oli sitten kyseessä kansankirkko tai vapaat suunat, niin me määrätyllä tavalla huomataan, että paasto on aika laiminlyöty asia tämän päivän kristillisyydessä harvoin kuulee enää puhuttavan opetuksia paastosta ja siitä, että esimerkiksi yksilöuskovia tai seurakuntia rohkaistaan paastoon. Mutta kuitenkin kun me luetaan raamattua, niin me huomataan, että raamatussa Jumalan miehet ja naiset paastosivat suuresti. Mooseksesta kerrotaan, että hän oli muutamaan kerri otteeseen 40 päivää paastossa toki Mooseksen paastot oli siinä mielessä hyvin yliluonnollisia, että Raamattu kertoi, että hän ei edes juonut ollenkaan noin aikoina. Daniel paastos 21 päivää Raamatun mukaan, Elia paastos 40 päivää, Jeesus paastos 40 päivää ja monet muut paastos Raamatussa Davidista kerrotaan, että polveni horjuavat paastoamisesta ja minun ruumiini on laihtunut lihattomaksi. Eli todennäköisesti Daavidikin piti pitempiä paastoja. Nehemia-paastos, pietari Paavali-paastos Paavali paastos ja niin edespäin. Aikamme tämmöisistä historian miehistä, jota Jumala käytti voimakkaasti herätyksen välikappaleena. Esimerkiksi Charles Finnistä kerrotaan, että hän antautui täysin Jumalalle, paastosi, rukoili. Aina jos pyhän hengen läsnäolo väheni, hän vetäytyi ja paastosi kolme päivää ja kolme yötä. John Westlistä kerrotaan, että hän paastosi kerran tai kahdesti viikossa läpi elämänsä. Sanotaan, että hänellä tuntui olevan myös etuoikeus Jumala henkeen, sillä palvelutyökanto sen luokkaista hedelmää hänen kohdallaan. Martti Lutteri rukoili ja paastosi säännöllisesti ja hänellä oli tavallista poikkeava rohkeus puuttua asioihin. John Knoxista sanoi, hänen iskulause oli, että Herra, anna minulle Skotlanti tai ota henkeni. Kerrotaan, että Skotlannin kuningatar Maria pelkäsi enemmän Knoxin rukouksia kuin Englannin monarkin armeijaa. Sanotaan, että John Knox liikutti Jumalaa ihmisiä kohti ja ihmisiä Jumalaa kohti rukouksen ja paaston avulla. Joten siinä mielessä me jo historian niin kuin läpikatsauksessa nähdään, että paasto on ollut hyvin olennaisena osana monien Jumalan palvelijoiden elämässä. No monilla ehkä herää kysymyksiä, että miten ja milloin paastota. Raamattuhan puhuu paastosta kohtuullisen laajasti. Monissa raamatu eri tilanteissa tulee ilmi, että siellä ihmiset sekä yksilöinä että seurakuntana kävi rohkeasti paastoamaan ja etsimään Jumalaa apua tietyissä tilanteissa. No ensimmäinen tapa paastota on tämmöinen yksityinen paasto. Raamattu sanoo siellä Matteuksen luvussa 6 ja jakeessa 17, että vaan kun sinä paastoat, niin voitele pääsi ja pese kasvosi, etteivät paastoa, mistä näkisi ihmiset, vaan sinun isäsi, joka on salassa, ja sinun isäsi, joka salassa näkee, maksaa sinulle. Eli on tämmöinen yksityinen paasto, siitä ei tarvitse kenenkään muun tietää muuta kuin sinä ja Jumala yksin tästä yksityisestä paastoamisesta. No sitten on tämmöinen seurakunnallinen paasto. Silloin usein rukoillaan Jumalan ilmestymistä asioihin ja keskitytään Jumalan johdatukseen ja Jumalan tahdon tekemiseen seurakunnan keskellä. Joskus seurakunnan kohdalla on asioita, mitkä ikään kuin on pysähdyksissä ja seurakunta kokee, että Jumala kyllä ilmestyy, mutta nyt tarvitaan paastoa. Ja silloin kokoonnutaan seurakuntana yhteen ja laitetaan ehkäpä paastorinkin liikkeelle, ja lisätään vähän rukouskokouksia ja saadaan tällä tavalla seurakuntaa rohkaista paastoon. Joelin kirja vanhassa testamentissa luvussa 2 ja siellä jakeissa 15-16 sanoo tällä tavalla. Puhaltakaa pasunaan Sionissa, kuuluttakaa pyhä paasto, kutsukaa koole juhlakokous, kootkaa kansa, pitäkää pyhä seurakuntakokous, kerätkää vanhukset, kootkaa lapset ja rintoja imeväiset, lähteköön ylkä ja morsia kammiostansa. Ja sillä tavalla kuulutettiin pyhä paasto ja seurakunta kutsuttiin koolle. No, uudessa testamentissa kerrotaan apostolien tekojen luvussa 13, kuinka seurakunta paastoa ja siellä seurakunta paaston keskellä pyhähenki puhuu, että erottakaa minulle parnapas ja saulus siihen työhön, jonka minä olen heidät kutsunut. Eli me nähdään sekä vanhassa testamentissa että uudessa testamentissa, että oli tämmöisiä seurakunnallisia yhteisiä paastotilanteita. No, sitten kolmas tämmöinen paastoaminen on tämmöinen kansakuntakohtainen paasto. Silloin kun tilanteet alkaa menemään siihen pisteeseen, että ilmeinen tuho on tulossa tai jotain muuta pahaa tapahtuu, niin silloin tämmöinen viimeinen niin kuin radikaalein keino on se, että koko kansakunta kääntyy paastoon. Esimerkiksi Joona meni saarnaamaan Niiniveille, että tuho on tulossa – jos ei kansa tule parannukseen ja Raamattu kertoo, että Niiniveessä kuulutettiin paasto, johon jokaisen kansalaisen piti osallistua. Jopa eläimet puettiin säkkiin ja hekin paastos siellä ja sen seurauksena Jumala armahti Niinivettä eikä Niiniveelle tullut tuomiota. Raamattu kertoo täällä toisessa aikakirjassa luvussa 20, siellä jakeissa 3-4 tällä tavalla. Silloin Joosafat peljästyi ja kääntyi kysymään Herralta ja kuulutti paaston koko Juudaan. Niin Juuda kokoontui etsimään apua Herralta, myös kaikista Juudan kaupungeista tultiin etsimään Herraa. Eli tämä oli myös tämmöinen kansakuntakohtainen paasto, jonka koko Juuda osallistui. No sitten kun lukee raamattua, niin huomaa tästä paastosta, jos otsikkona oli, että miten ja milloin paastota, niin joskus on, ja itse ainakin pyrkinyt tämmöiseen säännölliseen paastoon. Raamattu kertoo, että kun te paastoatte, eli Jeesus piti määrätyllä tavalla itsestään että hänen oma kansansa paastoa. Mutta se, että kuinka säännöllistä se itse kullakin on, niin se on sitten Jumalan ja ihmisen välinen asia. Alkuseurakunnan historia alkuvaiheesta kerrotaan, että alkuseurakunta paastosi itse asiassa kaksi kertaa viikossa. No, joku voi paastota vaikkapa kerran viikossa tai joku voi paastota vaikka kerran kuukaudessa, mutta siinä on ihan hyvä opetella semmoista säännöllisyyttä. Oli se vaikka sitten yksi sunnuntai kuussa, niin se on ihan hyvä, että löytää semmoisen säännönmukaisen paastoamisen harjoituksen. No sitten on toinen tilanne, on tämmöinen pyhän hengen voi tulla sellainen tunne, että nyt joki asia on esteenä Jumalan ilmestymiselle ja nyt tarvitaan todellakin paastoa siinä, että se asia avautuu. Tai sitten joku kokee, että pitää paastota, koska on tapahtumassa jotain semmoisia asioita esimerkiksi omassa hengellisessä elämässä, että, että me tarvitaan siinä Jumalan vahvistusta ja Jumalan ilmestymistä. Muistan itse 2013 vuonna olin kävelemässä Saarijärve katuja kerran ja siellä sitten jakelin traktaatteja, niin yhtäkkiä koin selkeästi, että pyhähenki puhui, että Teppo, että sun pitää, pitää jäädä kolmen viikon paastoon, että, että hän saa johdattaa mua. Ja mä en ollut hirveän paljon saanut paastosta opetusta, enkä ollut perehtynyt tähän asiaan, mutta mä ajattelin, että okei, luetaan jotakin pikkukirjoja tästä asiasta, että jäädään siihen paastoon, mihinkä pyhähenki puhuu. mä jäin sitten 2014 vuoden alussa siihen paastoon ja olin sen... Aja, josta pyhähenki henki puhui. Ja sen aikana kävi sitten niin, että kun tämä paasto loppui, niin eräältä paikkakunnalta mulle soitettiin. Ja siellä silloinen saarnaaja oli myös itse sairasvuoteella ollut muutamia päiviä tämmöisessä ilmeisesti puolipaastossa paastossa. Ja siellä hän oli kokenut, kun pyhä henki oli sanonut, että soita Lehtomäen tepolle ja pyydä häntä tuohon seurakuntaan työntekijäksi. No hän soitti ja mä huomasin, kun hän sitten soitti mulle näin, että kuka siltä soitti, niin välittömästi siinä puhelua ennen jo henki sanoi, että nyt sua tullaan pyytää seurakuntatyöhön tuohon seurakuntaan. Ja siitä sitten pikkuhiljaa asiat lähti rullaamaan ja avautumaan ja Jumala johdatti sitten siihen seurakuntaan, mutta siinä mulle tuli henkilökohtaisesti tämmöinen pyhän hengen johdatus liittyen paastoon. Raamattu kertoo Jeesuksesta, kuinka hän valmistautui omaan palvelutehtävään. Hän oli käynyt kasteella ja kastevedestä sitten noustessaan pyhähenki johdatti hänet Matteuksen evankeliumin mukaan erämaahan perkeleen kiusattavaksi. Ja kun hän oli paastonut 40 päivää ja 40 yötä, tuli hänen lopulta nälkä. Ja sen seurauksena hän palaa sinne kotiseudulle ja hän alkaa julistamaan evankeliumia ja alkaa tapahtua monia väkeviä asioita hänen palvelustyönsä kautta. Eli on tämmöinen säännöllinen paasto, johon ei tarvita pyhän hengen johdatusta, mutta sitten on tämmöinen pyhän hengen kehotus, jossa pyhä henki joskus voi johdattaa ihmisiä pitkiinkin paastoihin, mutta yleensäkin sitten kun Jumala kutsuu pitkään paastoon, niin Jumala antaa myöskin voiman ja kaiken tarvittava, mitä siihen tarvitaan. No, paastossa on erilaisia muotoja. On tämmöinen absoluuttinen paasto, joka on paasto äärimmäinen muoto. Olen itse aina opettanut tästä asiasta, että absoluuttinen paasto on semmoinen paasto, että siihen kannattaa ryhtyä ainoastaan pyhän hengen johdatuksesta. Se on semmoinen paastomuoto, että silloin ei syödä ruokaa eikä juoda myöskään mitään nestettä. Raamattu kertoo Esterin kirja 4.16. Mene ja kokoa kaikki suusani juutalaiset ja paastotkaa minun puolestani. Olkaa syömättä ja juomatta kolme vuorokautta, yöt ja päivät. Myös minä palvelijattarieni samoin paastoten. Sitten minä menen kuninkaan tykö, vaikka se on vastoin lakia. Ja jos tuhoudun, niin tuhoudun. Tuossa tilanteessa piti ryhtyä tämmöiseen äärimmäiseen paastoharjoitukseen, sillä oli kyseessä juutalaisen kansan kohtani, kohtalo. Haamanin toimesta oltiin säätämässä lakia, että jokainen juutalainen tullaan tuhoamaan. Ja oli tämmöinen äärimmäinen hätätilanne ja Esteri antaa sitten ohjeet, että koko, kaikki juutalaiset ryhtykää kolmen päivän tämmöiseen absoluuttiseen paastoon, ette syö, ettekä juo mitään. Ja hän menee kuninkaa eteen ja jos kuningas ojentaa sauvansa, minulle käy hyvin, mutta jos kuningas ei ojenna sauvaa, niin minä kuolen ja sitten laki astuu myöskin voimaan ja juutalaiset tullaan tuhoamaan. Ja tämmöisessä äärimmäisessä hädässä ryhdyttiin myöskin tämmöiseen äärimmäiseen paaston muotoon. No viides Mooseksen kirja luku 9 ja jae 9 sanoo, mutta kun minä olin noussut vuorelle vastaanottamaan kivitaulut, sen liiton taulut, jonka Herra oli tehnyt teidän kanssanne, olin minä vuorella 40 päivää ja 40 yötä syömättä ja juomatta. Tässä kerrotaan Mooseksesta, kun hän sai lain siellä siinä vuorella, hän meni Jumalaa kohtaamaan pilvejä. Tämä on tämmöinen yliluonnollinen paasto, sillä kukaan ei voi olla 3 päivää syömättä ja juomatta. Sanotaan, että tämmöinen absoluuttinen paasto on maksimissaan kolme vuorokautta, koska ihminen pystyy olla noin kolme vuorokautta ilman nesteytystä, mutta sen jälkeen tapahtuu sitten kuihtuminen. Eli Mooseksella ja Elialla oli myöskin tämmöinen yliluonnollinen paasto, kun he olivat myöskin ilman nestettä sitten tuo 40 päivän ajan jakso. Mutta vastaavasti ihminen pystyy olla kyllä syömättä 40 vuorokautta. Jeesuksesta sanotaan 40 päivän jälkeen, että sen jälkeen hänelle tuli nälkä. Ja usein kun ihminen alkaa paastoamaan, niin monet luulee ensimmäisen päivän jälkeen, että mä kuolen, kun mun vatsa kurnii. Mutta se vatsan kurriminen usein loppuu parin kolmen päivän päästä ja ihminen sitten hoksaa, että kerta kaikkiaan mä voi olla ilman ruokaa pitempiäkin Ajajakso Ja toki jos sairauksia on, niin ei kannata lähteä myöskään siihen, että on myös syömättä. Toinen paastomuoto on tämmöinen täyspaasto, tai sitä voidaan käyttää myöskin nimitystä vesipaasto. Tässä kieltäydytään kaikesta ruuasta ja juomasta. Tarkoittain siis, että ei mitään mehua, eikä kahvia, eikä kaakaota, vaan ainoastaan vettä juodaan paastoaikana. Ja Jeesuksesta sanotaan Luukas 4 ja 2, ja perkele kiusasi häntä 40 päivää, eikä hän syönyt mitään niinä päivinä, mutta kun ne olivat päättyneet, tuli hänen nälkä. Eli todennäköisesti Jeesus oli tämmöisellä vesipaastolla siellä erämaassa 40 vuorokautta. Sillä sana kertoo, että hän ei syönyt mitään niinä päivinä, mutta juomapuolesta ei mitään mainita kolmas paaston muoto on tämmöinen puolipaasto tai mehupaasto. Jotkut sanoivat, että tämä on niin sanotusti normaali paasto. Ja tämä paasto on ihan hyvä työssä käyville. Daniel Kymppi kertoo tällä tavalla jakessa 2 ja 3. Niinä päivinä minä Daniel murehdin kolmen viikon päivät, eli kolmesta viikosta oli nyt kyse. Ja Danielista sanotaan, että herkullista ruokaa minä en syönyt. Ei liha eikä viini tullut minun suuhuni, enkä minä voidellut itseäni öljyllä ennen kuin kolmen viikon päivät olivat loppuun kuluneet. Jotkut paastoa työssä käyvät esimerkiksi sillä tavalla, että he syö yhden aterian päivässä ja sitten ei mitään muuta kuin juo vettä sitten sen lisäksi. Ja se on tämmöinen puolipaasto. No joku, joka ei pysty vaikka niinkään pitkään olemaan, niin voi vaikka syödä salaattia päiväsaikaa useampaan otteeseen. Ja sekin täyttää tämmöisen puolipaaston ikään kuin raamit. Dennis Clark, joka oli tämmöinen armoitettu raamatuopettaja, kertoi, että hän joskus paastosi tällä Danielin paastolla niin, että hän kolme viikkoa söi ainoastaan kaurapuuroa. Ja se sanoi, että kyllä se kaurapuurokin alkoi tökkimään, mutta hän koki kuitenkin siinä tässä osittaisessa tai puolipaastossa kuitenkin siunausta Jumala edessä. Ja hän koki, että se oli myös eräänlainen paaston muoto. Itse on joskus tätä paaston muotoa harjoittanut sillä tavalla, että on juonut päivässä noin litran tämmöistä hedelmän mehua, jonka on sitten lantraannut kahteen litraan ja siitä saa noin 400 kaloria päivässä. Toki on sitten juonut vettä sen lisäksi muutama litran. Tämä on itse asiassa semmoinen paasto muoto, tämä puoli, puolipaasto tai mehupaasto, mitä nimeä sitä nyt sitten käytetään, Että sen, sitä voi soveltaa myöskin semmoiset, jotka sairastaa jotakin semmoista sairautta, että ei voi olla syömättä koko aikaa. Niin tämä on ihan hyvä semmoisille ihmisille. Ja sitten taas kun ihminen paastoa, hän kieltäytyy syömästä ja juomasta, niin sen ajan, mitä menee ruokailuun, niin se kannattaa käyttää Jumalan kohtaamiseen. Ja usein, kun paasto menee ehkä kahdesta päivästäkin pitemmäksi, niin usein sanat alkaa rukouksessa vähentymään, sillä meidän lihallinen puoli alkaa hyytymään, mutta se sisäinen elämä pääsee, se hengen elämä pääsee virvoittumaan Jumalan kasvojen edessä. Ja Usein silloin meillä rukoukset on pitkälle semmoista viipymistä Jumalan kasvojen edessä ja lyhyisiä huokauksia asioita, että Jumala auta tässä tilanteessa ilmesty tässä asiassa. No monia mietityttää usein myöskin paastossa, että no kuinka pitkään minä paastoon. Pakko sanoa tähän alkuun, että paastossa Jumalaa ei niinkään kiinnosta meidän paaston muuta tai paaston pituus, vaan kaikista tärkeintä Jumala eessä on sydämme asenne. Se, että me oikeasti sydämestä halutaan, että Jumala ilmestyy ja Jumala auttaa ja Jumala vahvistaa meitä, niin se on se kaikkein tärkein motiivi tässä paastoamisessa. Raamatussa me huomataan, en lue näitä raamatun paikkoja, mutta vaikkapa Tuomareitten kirja 20, 26 tai ensimmäinen Samuelin kirja 7 ja 6, että siellä paastottiin yksi päivä tai vähemmän aikaa. Esterin kirja 4.16 Apostolit 9 ja 9 kertoo kolme vuorokauden paastosta. Ensimmäinen Samuelin kirja 31 ja 13 kertoo seitsemän vuorokauden eli tämmöisestä viikonpituisesta paastosta. Apostolit 27, 33, 34 puhuu 14 vuorokauden paastosta. Danielin kirja 10 ja sieltä jakeesta kaksi eteenpäin puhuu 21 vuorokauden paastosta. Viides Mooseksen kirja luku 9 ja jae 9 sekä ensimmäinen kuningasten kirja 9 ja 18, Matteus 4 ja 2 puhuu 40 vuorokauden paastosta. Ja sitten on tämmöisiä ei tietoa paaston pituksia on Matteus 9.14, Apostolit 13.2 sekä 14.23. Ja Jeesukselle tuli 40 päivän jälkeen nälkä raamatun mukaan. Monet tutkimukset puoltaa sitä, että terve ihminen voi selvitä hengissä jopa yli 50 vuorokautta ilman ruokaa. Ja sen takia on äärettömän tärkeää erottaa nälkä ja nälän tunteista. Ne on kaksi täysin eri asiaa, No millaisissa tilanteissa sitten me voidaan paastota? Ensimmäinen asia on esimerkiksi, kun tulee hätätila, on sitten kyse sodista tai onnettomuuksien uhatessa. ESRA 821-23 sanoo tällä tavalla. Minä kuulutin siellä Ahavajoilla Paaston, että me nöyrtyisimme Jumalamme edessä ja anoisimme häneltä suotuisaa matkaa itsellemme, vaimoillemme ja lapsillemme ja kaikelle omaisuudelle. Sillä minua hävetti pyytää kuninkaalta sotaväkeä ja ratsumiehiä auttamaan meitä vihollisia vastaan matkalla, koska me olimme sanoneet kuninkaalle näin. Meidän Jumalamme käsi on kaikkien päälle, jotka etsivät häntä heidän parhaakseen, mutta hänen voimansa ja vihansa on kaikkia vastaan, jotka hylkäävät hänet. Niin me paastusimme ja anoimme tätä Jumalalta, ja hän kuuli meidän rukouksemme. Jumala varjeli tämmöisen tilanteelta ja hädältä tuohon aikaan Israelin kansaa. No silloin kun tulee suru tai murhe, niin raamatussa kerrotaan esimerkiksi, ensimmäisessä Samuelin kirjassa luvussa 30. jakeessa 11 eteenpäin siitä, kuinka Saulia ja hänen poikansa olivat kuolleet ja siinä vaiheessa Israelin kansa ryhtyi paastoon ja he suru, piti tämmöistä suruhetkeä sitten määräty ajanjakson siinä. He paastos noin seitsemän vuorokautta tamariskipuun alla. No sitten hyvä syy paastolle on se, että on hengellinen rappiotila ympärillä. Raamattu kertoo Nehemian kirjasta siitä, kuinka hän oli kuullut, kuinka vankeudesta oli palannut juutalaisia. Ja ne eli suuressa kurjuudessa ja häväistyksen alaisina. Ja Jerusalemin muuri oli murrettu ja sen portit oli tulella poltettu. Ja kerrotaan, että sen jälkeen Nehemia ryhtyi. Itkemää hän murehti, hän paastosi ja hän rukoili Herraa, että Herra saisi ilmestyä. Ja tänä päivänä mekin, kun eletään kristillisyyden keskellä koti Suomessa, niin me varmasti kaikki nähdään, että yhteiskunnassa kristillinen arvomaailma on hyvin pitkälle romuttunut ja semmoista tervettä Jumalan pelkoa ei enää yhteiskunnassa ole. Ja Jumalan sanaa halveksitaan eikä sitä pidetä oikein missään arvossa. Ja silloin on myöskin hyvä syy paastata ja rukoilla, että Jumala saisi vielä ilmestyä meidän kansakunnan keskellä ja antaa vielä semmoisen ajanjakson, että täällä voisi nousta sukupolvi, joka tuli uskoa ja myöskin, että semmoinen Jumalan pelko saisi syttyä ihmisten sydämiin. Silloin on myös hyvä paastota, kun me etsitään johdatusta tai tehdään tämmöisiä tärkeitä ratkaisuja. Apostolit 14.23 kertoo, että kun he olivat valinneet heille vanhimmat jokaisessa seurakunnassa, niin he rukoilen ja paastoten jättivät heidät Herran haltuun, johon he nyt uskoivat itse on pyrkinyt aina tekemään suurien päätöksiä edessä sen, että koitan ottaa ihan muutamia päiviä aikaa ja paastota Jumala edessä. Ja pyrkinyt siihen, että semmoinen sisäinen maailma saa niin kuin hiljentyä myöskin Jumala edessä tutkimaan, että onko Jumala nyt oikeasti niissä askeleissa mukana, mihinkä ehkä on kokenut johdatusta vai onko ne selkeästi inhimillisiä, ehkä oman sisäisen maailman haluja vai mistä lähteistä ne tulee. Olen suositellut myös muillekin ja suosittelen meille jokaiselle, kun ollaan isoja ratkaisuja äärellä, niin jos pystyt paastoamaan päivän tai kaksi, niin se on ihan suotavaa, mutta sekin on vapaaehtoista. No sitten joskus meillä on oma lihan kanssa niin suuret kamppailut, että tuntuu, että mikä ei ole siihen apuna, mutta Raamattu kehottaa silloinkin, että me voidaan paastota ja kurittaa ruumista. Ensimmäinen Pietari 4, 2 sanoo näin. Koska siis Kristus on kärsinyt lihassa, niin ottakaa tekin aseeksenne sama mieli, sillä joka lihassa kärsii, se lakkaa synnistä, ette te enää eläisit tätä lihassa vielä elettävää aikaa ihmisten himojen mukaan, vaan Jumalan tahdon mukaan. Ja paras lääke lihan kurittamiseen on se, että emme ruoki lihaa. No sitten kun me erotetaan vaikkapa ihmisiä virkaan, niin siinäkin yhteydessä on joskus hyvä paastota. Raamattu kertoo, että kun Jeesus valmistui tuohon tehtävään, niin hän paastoi siellä erämaassa 40 vuorokautta. Ja samalla tavalla apostolien teoissa kerrotaan, että kun Paavali ja Parnapas erotettiin siihen työhön, johon pyhähenki oli heidät kutsunut, niin siellä toimitettiin siinä yhteydessä paastoa ja myös paaston kanssa heidät matkaa lähetettiin liikenteeseen. No silloin on myös hyvä paastota, kun tehdään parannusta, halutaan kääntyä Jumalan puoleen. Raamattu kertoo esimerkiksi tällä tavalla, mutta saman kuin 24. päivänä israelilaiset kokoontuivat paastoten säkit yllä ja multaa pään päällä. Ja Israelin heimo eristäytyi kaikista muukalaisista, astui esiin ja tunnusti syntinsä ja isien rikkomukset. Nehemia 9 ja 1 kertoo siitä. kansali oli palannut pakkosiirtolaisuudesta pois, kansali kokoontunut yhteen ja siellä tutkittiin asioita, että mistä nämä johtuivat. Ja siellä alettiinkin tekemään parannusta, parannusta kaikesta siitä, mitä he ymmärti, missä he olivat poikennut pois. Ja siellä paastottiin ja siellä rukoiltiin ja Jumala myöskin ilmestyi. Ja samalla tavalla siellä Joonan kirjassa kerrotaan, kuinka Joona saarnas parannusta Niiniveen kansalle. Ja siellä kansa kääntyi parannuksessa rukouksia ja Jumalan puoleen ja Jumala sitten armahti Niiniveen kansaa. Apostolin teot 9 ja 9 kertoo, kuinka Paavali tuli näke, tuota, niin menetti näkökyvyn. Ja sen seurauksena, kun hän oli kolme päivää näke, näkemätönnä, ei hän syönyt eikä hän juonut joskus sairauksienkin aikaan, kun tulee joku sairaus, niin voi olla ihan hyvä paastota. Kun kerroin omasta elämästä siitä johdatuksesta, kun henki selkeästi kehotti paastoamaan johdatuksen takia, niin siitä myöskin omassa elämässä tapahtui semmoinen siunaus, että mulla oli siihen aikaan paksusuoli siinä tilanteessa, että se tulehtui jatkuvasti. Ja noin kaksi kuukautta aina tulehduksen jälkeen tuli uusi tulehdus ja piti syödä kovia antibiootteja. Ja sitten 2013 vuoden syksyllä lääkäriltä tuli semmoinen ukaasi, että nyt jos vielä kerran paksusuoli tulehtuu, niin tullaan leikkaamaan siltä alueelta. Ja se vaikutti sitten itsellä määrättyä pelkoa, koska en tykkää todellakaan mistään leikkauksista enkä muistakaan asioista. Mutta sen seurauksena sitten kun jäin siihen kolmen viikon paastoon ja siinä olin, niin sen seurauksena jostain syystä en tiedä, minkälainen ihme tapahtui paksusuolessa, mutta sen koommin se paksusuoli ei ole tulehtunut eikä tarvinnut antibiootteja syyvä siihen. Ja siitä nyt on yli kuusi vuotta jo aikaa. Eli joskus paastolla on myös parantava vaikutus eri sairauksissa. Raamattu kertoo Daavidista, kuinka minä puin päälleni surupuvun, kun he sairastivat ja vaivasin itseäni paastolla ja rukoilin pääpainuksissa. Hän oli ympärillä ihmisiä, jotka sairasti ja hän toimi myöskin esirukoilijana ja sitten hän ei ainoastaan rukoilu, vaan myös paastos muiden sairauksien puolesta. No, silloin on myös hyvä paastota raamatussa kerrotaan, kun janotaan herätystä ja muutosta kansakunnan elämässä. Joelin kirja 2, 20 kertoo tästä. Joskus on ihmiselämässä henkivaltoja, en nyt puhu uskovista, vaan uskosta osattomista ihmistä, joita vaivaa esimerkiksi joku riivaaja tai joku demonihenki. Sillä Jeesus sanoi Markus 9,29, että tätä lajia ei saa lähtemään ulos muulla kuin rukouksella ja paastolla. No myöskin silloin on hyvä paastota, kun halutaan etsiä apua ja vapautumista maailma ihmisille jostakin tilanteista Siitä puhuu Jesajan kirja 58. Ja myöskin kun halutaan palvella Jumalaa ja osoittaa kunniaa Jumalalle, niin siinäkin paasto on oiva työkalu. No sitten tämmöisiä yleisiä periaatteita. Paasto, johon Jumala ei mielisty. Jos meidän paasto on Jumalan sana vastane, niin siihen Jumala ei mielisty. Myöskin jos meidän motiivit on itsekkäitä, niin Raamattu kertoo, että siihenkään paastoon Jumala ei mielisty. No jos paasto on ainoastaan tämmöinen ulkoinen muotomeno, että mä haluan näyttää muille ihmisille, että minäkin paastoan, niin siinäkään Jumala ei kyllä siihen mielisty, koska se ei tapahdu puhtaasta sydämestä. Eikä myöskään paasto voi olla semmoinen paasto, johon Jumala mielistyy, jos sitä käytetään esimerkiksi laihdutuskeinona. Tai esimerkiksi oman hengellisyyden nostattajana, että mä nyt tässä jotain olen. No sitten semmoisia yleisiä ohjeita, että miten paasto kannattaa aloittaa. Ja nämä on ihan tämmöisiä käytännön neuvoja siihen, jos paasto kestää yli kolme vuorokautta tai enemmän. Itse on pyrkinyt aina semmoiseen henkiseen valmistautumiseen, että, että mä päätän ennen paastoa, kuinka kauan mä paastoon. Jos mä nyt vaikka viikon paastoa, niin mä Valmistaudun siihen sillä tavalla, että mä teen oikeasti päätöksen, että okei, tuona päivänä mä aloitan paasto ja viikko tuosta eteenpäin ja mä sen paaston sitten lopetan. No jos ihminen juo kahvia ja sitten on vähän pitemmästä paastosta kyse, niin paastoa ennen ehkä kaksi-kolme päivää ennen paastoa, niin kannattaa kahvijunti lopettaa. Sillä usein kun siitä seuraa päänsärkyä, niin usein paasto alkuvaiheessa tulee muutenkin huono olo. Niin sitten jos tulee vielä pääkipua lisää siitä, niin se ei ole koskaan kiva juttu. Kolmas asia ennen paastoa, niin kannattaa välttää tämmöisiä raskaita aterioita, jossa on paljon lihaa, juustoa, kanamunaa ja niin edespäin. Niin kannattaa välttää yhtä tai kahta päivää ennen paastoalkua näitä. Ja on ihan hyvä ennen kuin paastoon ryhtyy, niin vaikkapa päivää ennen paastoa, niin syödä hedelmiä, vihanneksia ja myöskin juoda riittävästi vettä. Ja sitten neljäntenä, kun ryhdyt paastoon, niin kannattaa juoda nestettä se noin suurin piirtein vähintään kaksi litraa mielellään. Vesipaastossa lähdevettä, mehupaastossa jotain vitaali- tai kasvismehua. Ja on hyvä muistaa se, että kun on paastossa, niin nauttia ne nesteet huoneen lämpöisenä, sillä jos se on kovin kylmää, niin se laskee jo muutenkin kehon lämpötilaa ja se aiheuttaa yhä enenevässä määrin tämmöisiä vilun oireita. No mitä paasto-aikana ihminen voi tehdä? paasto ihminen voi harrastaa kevyttä liikuntaa, kävelyä, ulkotöitä ja kaikkea, mitä pystyy se oma voinin mukaan tekemään. Mutta paastoaikana on kuitenkin hyvä viettää paljon aikaa Jumala edessä ja myöskin raamatun sanan lukemisen äärellä. Itse on pyrkinyt siihen, että kun olen paastonut, niin ei ole ehkä jaksanut tehdä kaikkea, mutta olen koittanut aina ottaa kuitenkin päivässä semmoinen lyhyt hetki vaikkapa rukous koska sä menet raittiin se ulkoilmaan, niin se virkistää kaiken keskellä. Ja siinä on ihan hyvä, hyvä rukoilla myöskin erilaisten esirukousaiheiden puolesta. Ja myös se aika, mikä aikaisemmin meni ruokailessa ja muissa menoissa, niin sen voi käyttää myös rukoukseen. No miten lopettaa paasto? Paaston lopetus on tärkeää, etenkin jos olet ollut pelkällä vedellä ja yli neljä vuorokautta. Elimistö kannattaa herätellä pikkuhiljaa paaston jälkeen esimerkiksi syömällä hitaasti ja pureskelemalla ruoka oikein hienoksi pala palasiksi. Ja ohjesääntönä voidaan pitää, että niin pitkä kuin paasto on esimerkiksi seitsemän vuorokautta, niin sit paaston jälkeen tämmöisiä totuttelupäiviä on 3-4 vuorokautta. Muistan erään tapauksen, kun eräs mies oli pitkällä paastolla, taisi olla 30 vai 40 päivää ja 40 päivän paaston jälkeen, niin hän meni välittömästi grillille ottamaan makkaraperunat ja kas kummaa siinä kävi sitten niin, että piti tämä mies viedä vatsahuhtelun, sillä se oli sitten niin kova suola-annos ja kaikkea, mitkä aiheutti suuria vatsaväänteitä sitten hänelle. No jos ihminen on vaikkapa seitsemän vuorokautta paastolla, niin ensimmäisenä päivänä sitten totuttelupäivänä voi ottaa vähän hedelmiä, tomaattia, mehua ja myöskin jukurttia, pieniä annoksia. Ja sitä voi ottaa yhden päivän tai kaksi ja sitten siitä eteenpäin voi siirtyä pikkuhiljaa vähän kiinteämpiin tuotteisiin leipää ja sitten ehkä kolmen neljän päivän jälkeen vasta alkaa ottamaan tämmöisiä raskaampia aterioita. Ja usein on niin, että liian nopea siirtyminen normaaliin ruokavalioon saa mahan sekaisia. Toinen vaara, jos on pitkä paasto ja syö heti raskasta ruokaa, voi suolisto tukkeutua. Mutta nyt, jos puhutaan yhden, kahden tai kolmen päivän paastosta, niin tämmöistä vaaraa ei ole. Ja muista myös, että ihmisen vatsalaukku pienenee paasto-aikana ja sanotaan, että se on ihan hyvä paaston jälkeen myöskin muuttaa vähän elintapoja ja ruokailutottumuksia, koska kun vatsalaukku pienenee, niin on hyvä alkaa vaikka siitä eteenpäin pienentämään ateria kokoja. No paaston sivuoireita ihan alkupäivinä, kun ihminen alkaa paastoamaan, niin usein tulee päänsärkyä, tulee väsymystä, tulee huimausta, hengitys alkaa haisemaan suht pahalle, tulee kylmyyttä, tulee heikkouden tunnetta ja joskus myös tämmöistä oksettavaa oloa. No kenelle paasto ei sovi? Paasto ei sovi raskaana oleville, eikä paasto sovi myöskään imettäville, ei vaihdunta sairauksista kärsiville, esimerkiksi kilpirauhasen vajaatoiminta tai liikatoiminta. Sappikivitauti, lapsille tai kasvuikäisille eikä ykkös- ja kakkostyypin diabeetikoille. Toki he voi syödä tämmöistä kevennettyä ruokavaliota, jossa vaikka sitten vältetään lihatuotteita ja niin edespäin. Enkä suosittele myöskään paastoa syömishäiriötä sairastaville. Ja tämä paasto on edelleen raamatulehdille ja vielä tämänkin päivän kristillisyydessä ase, jota kannattaa käyttää hengellisessä elämässä meidän liha kyllä vastustaa sitä, mutta Jumala henki kyllä aina yhtyy, kun ihminen alkaa paastoamaan. Ja on ihan hyvä vaikkapa opetella semmoinen paasto, että vaikka kerran kuussa, vaikka yksi sunnuntai tai keskiviikko tai tiistai, ja vaikka pikkuhiljaa sitten kun huomaa, että tähän onnistuu multa, niin lisätä vaikka niin, että on kaksi kertaa kuussa paastossa, vaikka kahden viikon välein keskiviikkona. Sille siihen kätkeytyy aina myöskin Jumalan siunaukset. Ja niin kuin sanoin, me ei voida pakottaa paastossa Jumalaa yhtään mihinkään, mutta näyttää oleva, että Jumala usein sitoutuu, kun ihminen alkaa paastoamaan ja rukoilemaan ja etsimään Jumalaa. Niin Jumalan johdatusta kuin apua läheisten elämässä ja jopa joskus kansakuntien kohtalossa. Tässä sulle lyhyt opetus ja rohkaisun puhe liittyen paastoon.